hyvät herrat, kaikki tiedätte ne syyt, jotka tekevät elämisen tässä koulussa täysin mahdottomaksi. Olemme kaikki viettäneet lapsuutemme, nuoruutemme ja sittemmin varttuneet nimellisiksi aikuisiksi tässä paikassa, jossa meitä ovat vaivanneet luokkahuoneen epäinhimillinen kylmyys talvella ja yhtä sietämätön kuumuus kesällä. Tässä koulussa, hyvät herrat, on portaikkoja ainoastaan ylöspäin. Ikuisuuksien jatkuva taivaltaminen yhtä ikuisilta tuntuvissa portaissa on vain yksi monista syistä, jotka ajavat meitä pois sydäntemme kodista. Viime viikolla vihainen opettaja heitti minua kirjalla, kun en osannut vastata hänen kysymykseensä. Puhumattakaan Gloria ja Espa Progis ongelmasta on käsittämätöntä, miten meille, abeille, ei anneta eri oikeuksia progisten määrään ja näin oman vapaan taiteemme luomiseen ja esittämiseen. Myös bändiluokkien kapasiteetti niitä tarvitseville abiturienttimuusikoille on kestämätön ja riittämätön. Niissä ei ole meille enää tilaa. Ratkaisu on kuitenkin käsillä. Olemme kaikki lapsuudessamme kuulleet vanhempiemme ja isovanhempiemme kertomuksia tarunhohtoisesta Tervasaaresta. Siellä tämän kaupungin puhtaassa osassa on tilaa meille kaikille. Siellä ruoho on vihreämpää ja ilma on raikasta ja puhdasta ykkösten jatkuvasta huutamisesta ja kitaran renkuttamisesta sekä opettajien jatkuvasta abiturienttien syrjimisestä. Pelon aika on päättynyt. Hyvät herrat, lähdön aika on koittanut. Olen järjestänyt meille kuljetuksen kaupungin äärimmäiseen keskustaan. Tämän jälkeen hajaannumme, jokainen saa huolehtia itsestään. Jotkut yrittävät pohjoisesta, jotkut etelästä ja jotkut suoraan läpi. Koska olemme tunnetusti varattomia opiskelijoita, olemme käyttäneet oppilaskunnan hallituksen muonavarastot. Ja jaamme ne nyt kristillisen tasajaon mukaisesti. Pelastajamme Ritva Mäkelän puolesta. Pelastajamme Ritva Mäkelän puolesta. Pelastajamme Ritva Mäkelän puolesta. Pelastajamme Ritva Mäkelän puolesta. Se siitä. Lähdetään neljältä. Ei kulta. Kyllä olen käynyt jo kaupassa. Kyllä olen tulossa kotiin. Hei hei kulta.
Tämä on väärä saari. Niin on, Arthur. Niin on. Toista kuin kotona. Kirjoitin ennen lähtöä kotoa muku yksi portfolioni loppuun. Uusin sen kurssin kahdesti ja nyt vasta kirjoitin ensimmäisen kerran portfolion. Mutta lyijykynällä. Nyt Haussila sanoi minulle, että minun on kirjoitettava se uudestaan mustekynällä. En minä halua. En minä halua tulla ylioppilaaksi. Voisin vaikka tästä lähteä. Minä lähden Hosseinille jatkoille. Hyvää huomenta, Arttu. Huomenta. Juodaanko kahvit ennen kuin jatketaan? Sopii. Hyvä neiti. 3 vuotta sitten.
Arttu. Terve. Täälläkö sinä vielä tupeloit? Muutamat ja Tervasaaressa avaamassa tölkkejä. Öisin kulkeminen on hankalaa. Voi kompastua baulassa oleviin ykkösiin ja soittimiin, katkaista jalkansa. Syyhypunkin oireet näkyvät vasta 3 viikon kuluttua tartunnasta. Vaara tuhkaavat, musiikki ja kulttuuri vaivaavat. Sen takia päätimme Artun kanssa nukkua yöllä ja jatkaa sitten päiväpalossa. Sitten tästä vielä tuonnemmaksi, sillä se vaara ettei ne koskaan saa tehdyksi. Jos ei tee kääntymistä heti, voi joutua kadotukseen. Jos et päästä perille, niin täytyy vain parantua sairaudesta, köyhyydestä, kurjuudesta ja apeudesta. Ja siihen tarvitaan kerta kaikkiaan vain arjakruuttia. Tee joka päivä se, mikä velvollisuus ja viisaus sinulta vaatii. Hyvää huomenta, Arttu. Nukuitko hyvin? Kiitos kysymästä, Arttu. Jos tekisit töitä joka päivä, olisi elämä sinusta siedettävämpää. Tein töitä 5 päivää yhteen menoon. Ja sinä aloitat. Sitten käytät päättely- ja erittelykykyäsi. Sinun on löydettävä päivittäinen toimintavimma. Mitä mieltä sinä olet, Arttu? Ilman paperiteetä Arttu on vain hautajaisvieraalta näyttävä hipsteri. Toisaalta. Tässä on Sibelius lukion oppilas. Tuntuu, että asioita voi lykätä tuonnemmaksi. Että on aikaa odottaa. Että on vuosien pelivara opiskelun suhteen. Se on valetta. Ajatelkaapa vaikka Arttu. Hän on tyhmä. Hänellä on puheripuli. Hänen moraalikäsityksessään on samaa näkemyksen syvyyttä ja samaa hienostuneisuutta kuin kalliolaisessa. Mitä hän sanoo äidistään? Mitä hän sanoo Hannu Rantalan nasujaispuheista? Se, että joku nainen on voinut retkahtaa tuohon vessan pönttöön, on vain osoitus tämän vuosisadan naisen alemmuustilasta. Kenestä te puhutte? Istu alas, Arttu. Kenestä he puhuvat? He puhuvat sinusta, Arttu. Turpa kiinni, Arttu. Sijat! What has happened here? You know, back in the 70s, we were, me and my friend, in the civil war. In Kallio. You know, one day we were in the jungle and we came across these guys from Kallio. You know what we did then? We shot them and we ate them balls. Okay, Pekka. Tää on kaikki kuultu monta kertaa aikaisemmin. Talking to me? Are you talking to me? Sorry. Sibiksen aikana on mennyt vähän lujaa. On ollut vähän sekaisin. Mä en oikein tiedä, että kummalla puolella baula on. Vitun kusipää. Mä luulin, että mä pääsisin kanssa Tervasaareen tosta vaan, että Urposeen kun kaasuttaa Liisan katua päästä päähän. Minulla on idea. Jos se sopii. Menen pankkiin, minä otan lainaa. Te toimitte takaajina. Ostamme pingispöydän, järjestämme turnauksen. Kun voittaja on selvillä, annamme hänen päättää, mitä teemme seuraavaksi. Mitäs sanotte? Ei huono. Helvetin huono. Minä en mitään pingistä pelaa. Minä oon minä! Kuka sitä pelaa? Minä pelaan. Annetaan Artun pelata. Hei. Hei. Kuka sinä olet? Minä olet tällaisessa paikassa yksin. No sitä mitä muutkin. Mä oon kalliolainen.
Kalliolainen. Kalliolainen. Ymmärrätkö sinne tytön hupakko, niin tuhlat elämää sellaisessa paikassa? Kyllä käy sääleksi tuommoista ämmää. Menee kallioon ja pilaa elämäänsä. Näyttäydyt niille tekotaiteilijoiden kanssa. Annat heidän viedä kaiken hyödyn kauneudestasi ja näennäisestä luovuudestasi. Kun valmistut, jäät aivan yksin. Ymmärrätkö? Susta tulee edes apuraha taiteilijaa. Hyi helvet. My back hurts. Sure. El semáforo se está poniendo rojo. Vas a morir. Hijo de puta. Vähän kaikki sattuu. Vihaan tätä kaikkea. Niin, kuten sanottu, helvetin ankea. Koetko, että tämä tilanne on jollain tavalla sellainen, että olisit voinut vaikuttaa siihen vaikka ykkösvuonna? Kyllä. Tällaisina vapaa-aamuina ja päivinä on hyvä repiä verille asti
niska, kyynärtaipeet, reidet ja huulet. Silmänalusetkin tuntuvat olevan tulessa. Tuotakin seinää on tultu kateltua. Ja edellistä. Kaikki ne ovat yhtä mustavalkoisia, ainakin näin apivuonna. Kurssiakin minulla on vasta 52. Sehän on jo ihan hyvin. Eiköhän me voida jotain vilunkipeliä noiden liikunnan, terveystiedon, historian, lyhyen ruotsin, fysiikan ja kuvaamataidon kurssien kanssa tehdä. Jossain vaiheessa muuttuu. On muututtava. Haisevasta nahkasta joksikin aivan muuksi. Konseptiksi, jonka perimmäinen tarkoitus on tulla unohdetuksi heti valmistumisen jälkeen. Vai mitä te sanoisitte? En minä mitään sanonut. Te puhutte. Maailmanlopun fiiliksiä. Vaikka ei se tietenkään mihinkään koskaan lopu. Lukio ainakaan. Eilen oli vähän tällainen olo. Ja niin on nytkin. Lapsuus loppuu ja näin. Tiedättekö? Vaikka minä olen nuori, niin aikaisemmin minä olin vielä vanhempi. Niin kuin ystävänikin. Kutsun heitä nyt ystävikseni, vaikka he ovatkin ne minut jo hyljänneet. 3 vuotta olen joutunut kuuntelemaan ivailua. Menepäs nyt hyttiin, Arttu. Syö aimolautasellinen nuudeleita, niin jaksat. Mitä minun oikein pitäisi tehdä? Jääkää 4 vuodeksi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Niin monta vuotta olemme olleet ilman ylioppilaslakkia. Niin monta vuotta raatamista. Ilman mitään lupausta raatamisen loppumisesta tai palkkiosta. Näin ei voi jatkua, sanoo mies itsellään. Näin ei voi jatkua. Mutta hän on väärässä. Näin jatkuu. Mies oli tänään aikaisemmin näyteikkunan edessä. Näyteikkunan takana oli ylioppilaslakkeja. Kauniita, kultakirjailtuja ylioppilaslakkeja. Uutuuttaan hohtavia, himoittuja, näitä viisauden ja tiedon symboleja. Mutta mitä saattoi mies tehdä? Ylioppilaslakit olivat paketit näyteikkunan suojissa. Näyteikkuna poliisin suojissa, poliisi valtion suojissa, valtio ylioppilastutkintolautakunnan ylivallan suojissa ja ylioppilastutkintolautakunta pelon suojissa. Juuri tätä pelkoa olemme paenneet kodeistamme. Mutta määränpäässämme Tervasaaressa ei tuota pelkoa ole. Siellä saisimme elää rauhassa, ilman ylioppilastutkintolautakunnan sensorien diktatuurista mielivaltaa. Juuri tuota pelkoa, toverit, olemme paenneet. Mutta pakomme saattaa olla turhaa. Talvi tulee, 3 nälkään ja pakkasen. Niin. Yritetään vielä. Kyllä Ritva antaa meille anteeksi.
Kale! Meitä on petetty. Ei. Olemme vain myöhässä. Vuosikymmeniä myöhässä. Minä en ainakaan jää tänne. Mihin sinä menet? Korkeasaareen panemaan karhuja. Siinä tapauksessa minäkin tulen mukaan. Jää ei kestä kuin yhden painon. Sitten minä menen itse. Älä tee sitä, Arttu. Mm-hmm.